tässä lähestytään Hullasmäkeä. Tää on muutama kilometri Savitaipaleen kirkonkylän lounaispuolella. Tää on ollut pääosin Taipaleen seurakunnan omistuksessa olevaa mäkeä ja täällä on tehty laajoja avohakkuita, mutta nyt sitten on hakattu semmonen vanha kuusikko. Mennään katsomaan. Tässä on aika paljon kuutioita otettu. Aika pientäkin puuta, mutta myös ihan tukkipuu kokosta. Näin nopeasti katsottuna tässä ei näy kyllä kirjanpainaja vahinkoja, on siinä mäntyäkin. Katteli tämän kohteen puuta, jota oli kasattu tähän tien varteen, niin tulee vaan ajatelleeksi, että siinä olisi sopinut aika hyvin tämmönen jatkuva kasvatus, kun siinä oli aika monen ikäistä puuta. Mä ajan vähän tänne alemmaksi ja sitten käyn kopterilla vielä katsomassa tarkemmin.